Hei, olen Erkki Laitila. Esittelen tässä Meta-yliopiston puitteissa käsityksen, mitä on vastuullinen tekoäly, Responsible AI, ja tämä on systeeminen linjaus suhteessa sitä, mitä tekoäly yleensä on. Ja tässä on pari kuvaa. Sellainen on kuva neuronista, tyyliteltynä. Semmoisena, että siinä on mukana kognition, eli se ajattelun käsitteitä myöskin. Ja mistä tässä niin kun lähdetään liikkeelle? Kun vastuullisuudesta puhutaan, niin siihen liittyy tietyt uhkat ja mahdollisuudet, vahvuudet ja heikkoudet. Keskustelu on tänä päivänä aika huonossa mallissa tekoälystä. Tietoa tulee niin monenlaista. On tämmöistä kaupallista ylihehkutusta ja sitten maailmanlopun maalailua vastakohta. Näkyvissä on sitten semmoisia merkkejä, että koulutus tai tämä opiskelututkimussektori kaiken kaikkiaan ei ole oikein hyvin onnistunut, koska tiedon kulku on semmoista, mitä se on. Kun meille tulee tarve ymmärtää ihmistä, kompastelevia tietojärjestelmiä, yhteiskuntaa, mistä kaikkialta tämä maalailu johtuu. Ja sitä varten tarjotaan tässä tämmöinen konsepti, vastuullisuuden konsepti, jossa on tietyt elementit mukana. Sitä aihetta voi monella tavalla lähestyä, ja tässä on Meta-yliopiston kaksi kirjaa tulossa lähiaikoina. Tässä annetaan niistä ennakkotietoa, ja tämä käsittely tässä videossa menee Demingin ympyrän mukaan Actplan Do Check. Ensimmäisessä taustatuksessa ACT-vaiheessa niin käydään läpi PwC-nimisen ison yhtymän mielipiteitä, mitä se näkee tämän saman asian, ja siitä lähdetään eteenpäin ja esitellään ihanne ja mahdollinen ajattelutapa. Informaatiota tässä tulee käsityksiä, tämmöisiä metakäsityksiä, eli miten yleisemmällä tasolla spesifisiä ongelmia käsitellään ja sitten teknologia-ajatuksia. Kaksi kirjaa on tulossa. Toinen käsittelee ihannetta, mitä on vastuullinen tekoäly ihanteena ja minkälainen se ajattelutapa nimenomaan on. Tällainen konsepti on Meta-yliopiston videoissa yleensä. Meillä on ensimmäisenä kontekstitaso, sitten konseptitaso ja systeemitaso. Kontekstitasolla lähestytään ongelmaa ja otetaan mukaan niitä haasteita, mitä siihen kuuluu tähän vastuullisuuteen. Sitä niiden välissä pyöritellään ja saadaan aikaan tietynlainen ratkaisukuvio, joka on konseptia. Siinä on esiehdot ja jälkiehdot. Mitä tapahtuu ennen konseptia, mitä sen jälkeen tuloksena. Ja sitten kun mennään systeemivaiheeseen, niin määritellään tämä aihe, nimenomaan tuossa otsikoaihe, suunnitellaan sitä ja sitten saadaan tuloksia aikaa, ehkä yhteenvetoa ja näin edelleen. Ja tämä alaosa kertoo, että miten tällä uudella tiedolla voidaan muuttaa maailmaa. Tässä on Wilberin nelikko, ihminen, integraatio, kulttuuri, yhteiskunta. Semmoinen on tämä lähtökohta, ja tämä linjataan tässä videossa näin, että ensin on tekoäly olemus, se on teema, ja sitten tulee tämmöinen humoristinen kysymys, onko nyt lupa valehdella, kun puhutaan tekoälystä, mutta ei, kun otetaan vastuullinen asenne, linjataan mitä se on, ja siihen kuuluu tämä ajattelutapa, kirjat, niitä käydään läpi periaatetasolla ja päädytään tämmöiseen mahdollisuuksien maailmaan, mitä tulevaisuudessa voi olla odotettavissa. Tämä on tämä videon idea. Ja jos tämä idea on hyvä, niin sitä voi lähteä levittämään. Tässä on kurkiaura, tämmöinen filosofinen näkökulma, että siellä on joku, joka levittää sitä vastuullista tekoälyä ja muut seuraa. Seuraa kurkiaurassa mukana. No niin, sitten liikkeelle. Mikä on tekoälyn olemus? Mihin sitä tarvitaan käytetään? Tässä on tietynlainen maailmankuva. Maailma on niin digitalisoitunut jo. Se on verkosto. Kuinka hyvä verkosto se on? Toimiiko se tehokkaasti? Toimiiko se oikealla tavalla vai väärällä tavalla? Ihmisillä on pöydällä näitä staattisia tietokoneita, joita käytetään sähköpostin viesti lähettämiseen ja vastauttamiseen ja tekstin tuottamiseen, mutta ei kovin paljon muuta kuin tämmöisiin vakio-ohjelmiin. Ja
paljon potentiaalia on saamatta. Ja metaylipisto pyrkii kartoittamaan kaiken tiedon, mitä on olemassa. Monissa vaiheissa mä oon lähestynyt sitä tietoa, että mitä on kaikki tieto, ontologia, epistemologia näin eri tutkimuksissa. Ja kun näin lähestytään, niin pystytään ajattelemaan maailmaa systeemisesti. Maailma on systeemi, joukkosysteemeitä, löytyy verkostoja, ihminen, todellisuus. Ja tekoäly tulee siinä mukana. Sitten tämä humoristinen kysymys. Mitä saa tehdä ja mitä saa puhua? No, PwC on maailman suurimpia konsultointiyhteisöjä. Siellä on 236 000 ihmistä, eli saman verran kuin Turussa asukkaita vielä enempikin. Ja 158 maata, melkein jokaisessa maassa se toimii. Ja se tuottaa palveluita, konsultointipalveluita eri aloille. Myöskin tekoälyä se tuottaa. Nykyisin arvioita maailmanlaajuisesti kartoittaa. Tämä verkostossa, valtava verkostossa avulla. Voisi kuvitella, että siellä on suhteellisen hyvin tietohallinnassa. Ja mitäkä se PwC sitten sanoo tästä samasta aiheesta? Onneksi se on lähtenyt kartoittamaan. Mä pidän hyvänä, että se on ottanut huomioon tämän Responsible AI:n mukaan tähän. Se on yksi heidän 8 kärkihankkeesta, mitä tekoälyyn pitäisi sisällyttää. Täällä puhutaan kyberhyökkäyksistä ja muista, työttömyyden ehkäisystä. Sen tyyppisiä isoja haasteita on. Ja tätä vastuullista tekoälyä on lähestynyt näillä kysymyksillä, koska yritykset on huolissaan. Ne ei halua soveltaa tekoälyä sen takia, koska ne pelkää, että siellä tulee jotain haitallista heidän liiketoimintaansa. Tulee vääristymiä, läpinäkyvyys katoaa, hallinto voi muuttua huonoksi ja säätely tulee liikaa enää erille. Tai säätely katoaa. Niin tämän tyyppisiä asioita on, mistä tämä valtava iso yhteisö on, konsultit on huolissaan. Ja mä itse olen lähestynyt tätä tekemällä tutkimuksen Jyväskylän yliopistoon vastuullisen tekoälyn paradigma. Ja siinä alaotsikkona, että systeemiajattelu kybernetiikka edistämässä informaatioteknologian seuraavaa sukupolvea. Ja tätä tutkimusta jatkakseni mä olen kirjoittanut kirjaa ja teen tätä videotyöskentelyä myöskin. Sitten lähdetään liikkeelle tähän itse aiheeseen, systeeminen linjaus. Tuo äskeinen oli konseptihakua, niin tämä metaylipisto yleensä esittää yleisiä käsityksiä. Visualisointia, tiivistämistä ja näin edelleen. Suosittelen näitä kaikkia muita jokaisen käyttöön. Ja Deming Impero on yksi työkalu, niitä on paljon muitakin. Tämä on systeeminen työkalu. Voidaan kehittää kuin tietty näkemys tänä päivänä, sitten seuraavana päivänä voi olla toisenlainen tai seuraavana vuonna. Tai sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistus on yksi vaihe, seuraava vaihe näin edelleen. Niin tämä on yksi ajattelua helpottava. Eli me luodaan tämmöisiä välikäsityksiä ja siitä saadaan sitten seuraavan vuoden käsitys aikaan. Ja tämä äskeinen kuvattu malli, mitä tämä videossa esittää, niin se voi olla yksi tämmöinen välikäsitys. Ja tämä voidaan jalkauttaa sillä tavalla, että valtava iso porukka, esimerkiksi tämä PwC:n porukka, pataisi tekemään vastuullista tekoälyä ja maailmanlaajuisesti sitten saisivat tietoa, että miten tämä menee, mikä on hyvä idea, mikä ei ole. Tässä on kysymys nimenomaan tämän kognition edistämisestä. Eikä oikeastaan mistään muusta, mutta sehän se tärkeä asia onkin, että ymmärretään, mitä tämä vastuullinen tekoäly, informaatioteknologia yleensä on. Ajattelusta voidaan päästä sitten näihin toimintoihin, rakentamaan, ohjelmoimaan ja tekemään mitä vaan. No, mistä tässä on kysymys? Että miten voidaan ymmärtää mitä tahansa, koska tekoäly voi lähestyä pelkästään periaatteessa melkein mitä tahansa, joka lähetetään kauppaan. Metakognitio on tämä käsite. Metaylipisto suosii tämmöisiä meta-alkoisia sanoja, käsitteitä. Metakognitio tarkoittaa käsitystä tiedosta yleisemmällä tasolla. Ja sitä kautta ollaan kehitetty tämmöinen metodologiafilosofia, jossa on 8 sektoria. Esimerkiksi tämä. Mutta siellä on löytyy paljon muutakin. Mutta tämä ei ole oikein hyvä konsepti. Siinä on systeemin määrittely noin kuvana. On muitakin määrittelyjä. Tämä on sovan määrittely, kun meillä on maailma. Sitten se on malli ja teorioita. Ja tekoälykin yleensä se rajautuu näin.
siellä on erikseen teoriat ja sitten erikseen ne mallit, jotka ohjelmoidaan ja sitä kautta saadaan maailmaa paremmaksi. PwC:n raportissa on kerrottu tekoälystä, kun tuossa puhutaan, mistä tässä teemassa on kysymys, niin sen laajuudesta, miten sitä sovelletaan. Kiinassa on eniten potentiaalia soveltaa tekoälyä. Tässä on näitä määriä, se on 1/4 maailman koko potentiaalista löytyy Kiinassa. Se voidaan käyttää tekoälyyn, joka on valtava iso määrä. Pohjois-Eurooppa on täällä 10% paikkeilla, koska se on 1/3 suurin piirtein tuosta Kiinan potentiaalista vain. Tästä lähdetään liikkeelle, siinä on se taloudellinen arvio. Ja sitten PwC on linjannut, että tätä ei pitäisi jättää pelkästään teknologiayhtiölle, vaan isompi kuvio. Tarvitaan muitakin toimijoita kuin nämä yritykset kehittämään tekoälyä. Ja 77% yrityksistä pelkää sitä. Pelkää tekoälyn edistymistä, koska siihen liittyy niin paljon erilaisia kysymysmerkkejä vielä. Ja tässä jatkuu sen PwC:n arvio. Suunnitteluun pitäisi pystyä vaikuttamaan sillä tavalla, että otetaan huomioon yhteiskunnan näkökulma. Testausta pitäisi kehittää, läpinäkyvyyttä, valvontaa ja näin edelleen. Siinä on 8 kohtaa, joista tämä 8 viimeinen establishing on vielä se viimeinen mittari siellä. Tekoäly ei ole kypsää ennen kuin se on päässyt kohtaan 8, jossa luodaan työkaluja standardeja, että voidaan varmistua näistä algoritmeista. Siellä ei ole itseohjautuva auto, joka toimii väärin, vaan se on luotettava, johon nämä kaikki muut kohdat sitten viittaa. No, metallipisto periaatteena on soveta systeemiajattelua, jonka liittyy osana holarkia, ja sitä kautta saadaan vastuullinen tekoäly kehitettyä. Tässä on kuva holarkiasta. Meillä on yksilöryhmä, yhteisö, planeetta ja näin edelleen. Näin laajasti voidaan ajatella. Ja maailma on tämmöinen verkosto, jossa näitä ihmisiä on ja tekoälyjä ja tietokoneita ja muita kaikkia. Ja siellä on osastoja, osastoja, osastoja ja näin edelleen. Tässä kuviossa, mitä metallipisto kehittää, niin vastuullinen tekoäly on määritelty siellä yliopiston raportissa jo. Siellä on nämä 8 sektoria. Tässä käy niitä ihan tarkkaan läpi, mutta se liittyy kybernetiikka, siihen liittyy tietyt jäsentämisen periaatteet, systeemiajattelun keskeiset ajatukset ja sitten tämä holarkia, jota tämä alempi kuva enempi esittää. Meillä on siellä tiettyjä, tässä kuvataan tapahtumia, jotka menee sinne verkostoihin ja sitten siellä tapahtuu niitä haluttuja asioita. Ja siihen liittyy agentit, moniagenttia, teoriaa, niiden ohjelmointi ja sitten holarkia, joka tarkoittaa sitä, että holon on sekä kokonaisuus, että kokonaisuuden osa. Eli tämä kuva myös tässä oikealla on holarkia, koska siinä on tämä koko paradigma, ja paradigma koostuu osista, ja näistä osia sisältä tulee taas lisää näitä moduleita. Se on modulaarinen käsitys tekoälystä. Ja näin se sitten menee. Eli meillä on täällä tietynlaista tiedettä pohjana, ja toisenlaista tiedettä, ja käännetään tämmöistä IT-teknologian tai alempi osa. Siitä se kokonaisuus syntyy, mikä on aika luontava. Minkälainen ajattelutapa tästä sitten muodostuu? Tässä esitetään lähtökohtana, tässä on monenlaisia tieteen näkökulmia, tutkimuksen näkökulmia, atomistinen holistinen ajattelu, joka on ollut minulla väitöksessäkin aiheena yli 10 vuotta sitten. Sitten tässä on liittymiä kognitiotieteeseen, neurotieteeseen, IT-alaan, niin kuin tekoälyllä yleensä on. Ja sitten erityisesti tieteen filosofia, mitä on totuus, päättely, semantiikka ja paljon muuta. Tämä Hollonin kuva tässä ilmentää sitä, että miten metallipisto on jäsentänyt nämä 8 sektoria, alfasta omegaan. Se tulee niissä kirjoissa paremmin esille. Sitten suunnittelu. Oletetaan, ja nämä kirjat on sillä tavalla jäsennetty, että se ensimmäinen kirja, mikä tulee kohta ulos, kuvaa tätä ihana ajattelua, ihanteeksi vastuullinen tekoäly. Arvot lähtevät ihmisistä ja se päättyy kulttuuriin, jota on hyvin luontevaa. Ja sitten tässä on muutamia muita kohtia, jotka sitten olennaisia
Että kun me rakennetaan systeemiä, niin me tarvitaan nämä kolme input-osaa, kolme output-osaa ja sitten ylhäältä alas rakentuu koko paketti. Se on sikäli näin yksinkertainen. Tässä on toinen kuva samasta aiheesta, mutta tarkennettuna. Tässä on siinä paradigmakirjassa nämä vastaavat asiat, samoja analogisesti samoja asioita, mutta ne syventyy. Täällä puhutaan kulttuurista, täällä puhutaan fysiologiikasta, kvantiittitermin kulttuurin kehittämiseen, muuttamiseen ja ajattelemiseen. Ja Deming-ympyrä on mukana. Tässä on vaihe I ja vaihe I plus 1 on tämä seuraava. Näin se menee. Sitten suunnittelua. Näistä kirjoista kerrotaan ihana paradigmakirja. Toisen kirjan kansi on tämän näköinen. Se on tämmöinen vihreä. Kun kestävästä ajattelusta on kysymys yhteiskunnallinen linjaus tekoälyn hyödyntämiseen. Ja sitten toinen on siis paljon teknologisempi, tekniksempi. Miten tämä muuttaa ajattelua? Ja ulkoasusta tämä teknologiakirja, siinä on erityisen paljon kuvia. Suurin piirtein jokaisella sivulla on jonkinlainen kuva, niin kuin tässä näkyy sivusta 24 sivulle 23-30. Eikä kuvia erityisen paljon. Ja kuvat sitä varten, että ne inspiroi ihmistä ajattelemaan. Elikkä ne on tavallaan lähtölaukaus ajattelulle. Ja ne ei ole siis päätepysäkkiä, vaan näistä pääsee eteenpäin. Ja sitä visiokirja vastaavasti on pelkkää tekstiä suurin piirtein. Ja mä itse en haluaisi lukea tämmöistä tekstiä, mutta mä ymmärrän, että monet ei ole tottunut kuvia katselemaan. Ja tämän visiokirjan lukijaryhmä on tavallaan kaikki akateemiset ihmiset, yliopistoihmiset, jotka on käynyt sen läpi, niin pystyvät ymmärtämään, mitä tämä visio, mitä kestävä tekoäly on. Ja sitten taas tämä tarkempi kirja, niin se lukijoita on IT-alan tutkijat. Siellä mennään kohtalaisen syvällä esimerkiksi moniagenttiteoriaa, prosessien mallintamiseen ja sitten semmoiset, jotka ovat erityisen kiinnostuneita tekoälystä. Ja huipennus näissä tekoälykirjoissa selostuksessa yleensä on puhetta singulariteetista. Se on tietynlainen mahdollisuuksien maailma, älykkyyden huippu. Ja näissä mun kirjoissakin on myös tätä kuviota. Ja se onkin tutkijana mielenkiintoista lähestyä tämmöisiä asioita, jotka saattaa olla mahdottomuuksia. Kuinka pitkälle älyä voi kehittää. Ja systeemiteoria kertoo paljon, tieteen filosofia kertoo paljon, ja sitä kautta saadaan vaiheittain näkemyksiä tästä singulariteetista, ja niistä on tietoa lisää kirjassa. Systeemiajattelu on erityisen mainio tapa lähestyä hankalia asioita, vaikeita asioita. Ja siellä on valmiiksi pohjustettu monta kymmentä vuotta sitten, mitä on hard systems, mitä on tämmöiset määritellyt laitteet, vakiosysteemit, jotka toimii tietyllä ennustettavalla tavalla, perustuu reaktioihin. Ja sitten soft systems, jotka se kuvaa ihmisten systeemeitä. Ja siellä on tyypillistä konfliktit, ristiriidot. Siellä on esimerkiksi kaksi puoluetta, jotka kinastelee sitä asiasta. Ja sitä on kehitetty eteenpäin 90-luvulla kriittisten systeemien periaatteet. Tässä on critical systems heuristics niminen menetelmä, jos puhutaan arvoista, erilaisuudesta. Jotta päästäisiin eteenpäin tältä konfliktista, niin tarvitaan kriittistä ajattelua ehdottomasti. Yhteiskunnassa on paljon ongelmia ja haasteita. Niin kuin tässä videossakin on jonkun verran tullut esille, pitää kohdata ne haasteet. Ja universaalisuus on se neljäs systeemiajattelun taso, ja se lähtee ajattelemaan kognitiota, ajattelua yleensä. Ja tämä on keskeistä tekoälyn tietoa, mitä on kognitio. Tässä on Easterbrookin esityksestä poimittu tämä kuvakin, on johdateltu sitä kautta. Hän on kirjoittanut esimerkiksi From Computational Thinking to Systems Thinking, koska Systems Thinking on isompi asia kuin tämä laskennallinen tieto, mitä sovelletaan täällä IT-järjestelmissä. Eli näin se menee. Tässä puhutaan käsitteellisestä mallintamisesta.
Sitten jälkiarviointia. Tässä ei sen enempää sen tarkempaa näitä asioita viety läpi, mutta se arvioidaan tietyllä tavalla, mitä ollaan saatu aikaan. Mistä lähdettiin liikkeelle? Lähdettiin liikkeelle PwC:n raportissa, jossa puhuttiin, että nämä huolettaa, näitä pitäisi kehittää. Parempia suunnittelumenetelmiä, jossa on mukana yhteiskuntanäkemys, testausta, monitorointia ja näin. Ja se pitäisi saada vakiinnutettua tekoäly. Siellä on hyviä työkaluja ja standardeja myöskin arviointiin. Tässä on ihanne ajattelukaava, mitä vastuullinen tekoäly on. Arvot lähtee ihmisestä ja sitten saadaan aikaan sitten kulttuuri. Ja kehittymään ottaa huomioon näitä hyviä ajatuksia. Ja metatekoäly on näissä meidän kirjoissa esiin tuotu malli, mitä tekoäly voi ytimekkäästi käsitellä. Siellä on missio, josta lähdetään liikkeelle, se on alfa, ja visio, omega. Ja sitten täällä on nämä muut osat, joiden avulla tämä systeemi lähtee kehittymään, oppimaan ja edelleen. Se muodostaa rakenteita, sieltä syntyy uudenlaisia tuotteita ja ratkaisuja, ja ammatit muuttuu. Siinä on ytimekkäästi metatekoäly. Ja sitten vielä yhteenvetoa. Tätä voi käyttää, näitä Active Plan Do Check-kierroksia, kehittää kaikilla mahdollisilla tasoilla, viitekehyksinä kaikilla elämässä. Ja tämä ajattelu voi myöskin soveltaa kaikkialla, vaikka se ei olisikaan tekoälyä. Ja on olemassa näitä menetelmiä, joilla voi käynnistää muutosjohtamisprosesseja, niin että siinä tulee huomioitua ihminenkin ja kulttuuri, kaiken integrointi, riittävissä määrin ja yhteiskuntakäsitys ja systeemi. Kurkiaura on tämä metafora, että kun lähdetään kehittämään uusia ideoita, niin me tarvitaan, että se joku lähtee tuonne kärkeen ja muut seuraa. Jos me ei saada aikaan tämmöistä kurkiaura-ilmiötä, vaan yritykset, ihmiset jämättää niissä osakeyhtiöissä ja liiketoimintasuunnitelmissaan, niin ei tapahdu mitään edistymistä. Tässä on näytteitä meta-yliopisto-videoista, joita on yli 200 kappaletta. Siellä on erilaisia versioita ja tekoälystäkin on monta kymmentä, jotka liittyy siihen. Ja sitten näistä kirjoista on ennakkotietoja. Tämä on yksi video tämän joukon jatkoksi. Meta-ajattelu muodostaa tietynlaisen uuden käsitemaailman, ja se tuo esille esimerkiksi tässä näissä videoissa. Ja systeemiajattelua erityisesti korostetaan. No niin, tämmöinen oli esitys vastuullisesta tekoälystä, näistä kirjasuunnitelmista. Siinä on systeemiajattelun peruskuva, jossa on todellisuus, mistä tämä henkilö lähtee liikkeelle havaintoja tekemään ja hän muodostaa tietämystä. Ja tämä ketju toimii jokaiseen suuntaan. Siinä on systeemiajattelu. Näissä esityksissä olennainen osa. Henkilö ymmärtää, mitä systeemejä täällä on ja tapahtuu. Ja metatekoäly on sitten se, miten sitä voidaan viedä tietokoneelle ja kehittää tavallaan uudelle tasolle. Nämä kaksi kirjaa valmistuu vuoden 2009 alkuun mennessä. Ei muuta tällä kertaa. Kiitoksia mielenkiinnosta ja tervetuloa jatkossakin katsomaan Meta-yliopiston videoita. Moi!